Istu penkille, kyynärpäät. It's the game of games. No other sport looks like it. No other sport sounds like it. American football. Nothing else even comes close. Pelaaja ihmissuhteessa on tullut otettu vasta muutamia taklauksia. Ja kun mä menin paskaksi, niin ainoa joka vastas oli Jeesus ja se oli touchdowni. Tää tulee olle mun paras kausi. Jeesus on nyt mun pelirakentaja ja tässä on lopputulos pääl. Rudolf on alfauros, jokainen sen piitti on touchdown. Samo Aksin tekee touchdowni, kun se käyttää samplereit. Ei mitään vammas sauni niinku drum and bass. Me ollaan tohveli sankareit. Rudolf sekä Aksin beatboxeri puhuu siis rohkeasti ja kerro niille niiden oikeudet. Niillä on oikeus olla vaiti ja kuulla gospeli. Ja Raamattu ei oo mitään tarinoita, vaikka jotkut räppärit käyttäytyykin niinku nois perityny apinoista. Mut muuten evoluutiosta ei pysty puhu hirveen pokkana. Aika et noi tiedekuplat boksahtaa. Pa, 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 Aksin what up, se on down, set, hot. Ja tässä on Herttoniemi, keitos pehmo MC, jonka puhe ontuu ja vaikuttaa hieman jälkijääneet. Eikä tätä varmaan sais sano ääneen, mut mä luulen, et se on sitä, et vajatus jätti muuhun jäljet. Oli niin tai näin, niin nyt kuitenkin onni potki, en oo enää bongi, loki ja zombi. Propsi kaikki stupid hoppi moonit, jotka pitää cleaninä, kuten Black Sim, J-Line ja Kari Koiran pommi. Ja sääli, jos teille tulee ongelma, niin hollakaa mun kollegaa Jeesusta, koska se on aina polleilla. Mä lähden hakee jotain syvempää, kun ne tekisin vain näitä sykejä, joita kaikki vaan hypettää. Jee, tsaukki taukki, mä menen eläkeelle ennen kuin saan burnoutin. Holla Jeesusta, kun ne saa vastauksi. Tää tulee ole mun paras kausi, what up? Se on touchdowni. Jees on mun quarterback, mun pelirakentaja, coach ja all of that. Holla back, Jeesus on all of that. Mun pelirakentaja, eli quarterback, touchdown. Jees on mun quarterback, mun pelirakentaja, coach ja all of that. Holla back, Jeesus on all of that. Mun pelirakentaja, eli quarterback, touchdown. Jees on mun quarterback, mun pelirakentaja, coach ja all of that. Holla back, Jeesus on all of that. Mun pelirakentaja, eli quarterback, touchdown. Yeah, all of this is a touchdown, baby. Shut the yard, baby. Tackle me, baby. Tackle me. Touchdown. Yeah. Yo, you got. What is that? Yo, bow. Yeah. Now, vaikka räjähtää, tulee liikaa, että olet kohdus energiaa. Ei voi puskea enää, me ollaan niin isoja.